Hengitä sisään. Ja hengitä suun kautta ulos. Vielä toinen kerta. Tervetuloa tähän hetkeen. Mun nimi on Sari. Ja tämä on Valon Taikatarot-kanava. Mä tuon täällä viestiä kollektiiville. Kaikkien iloksi ja valoksi. Ja ohjaukseksi. Mä olen nyt saanut etukäteen tiedon, että tämä on rakkaustulkinta. Ota itsellesi siitä se, mikä resonoi, ja jätä loput muille. Katsotaan taas nykyhetki, lähimenneisyys ja tuleva. Täällä on nyt jo pöydässä sielunkumppanikortti. Sielunkumppani tai twin flame. Ota se niin kuin se sulle parhaalta tuntuu. Ja resonanssi on muistamista. Sen muistamista, mitä me ollaan tänne tultu tekemään. Ketä me ollaan. Ketä me syvimmillämme ollaan. Lähimenneisyydessä on kommunikoitu jotakin. Se totuus, mitä me ollaan puhuttu tai mitä meille on puhuttu, on voinut olla hyvinkin satuttavaa. Mutta se on ollut tarpeellista, jos se on ollut totta. Jos se on ollut autenttista. Siellä lähimenneisyydessä on parannuttu jostakin. Tai sen keskustelun myötä se paraneminen on alkanut. Ja radikaali hyväksyntä on tullut sen myötä. Mutta se on aina parempi, kun tietää sen totuuden. Se on meille kaikille meidän korkeimmaksi parhaaksi silloin. Ei pidetä sitä totuutta myöskään keneltäkään. Ei evätä sitä, vaikka se kuinka heitä satuttaisi. Koska se on, me evätään silloin myös heiltä mahdollisuus toipua, parantua. Ja se ei saa olla meidän vallassamme. Meidän paraneminen ei saa olla kenenkään toisen vallassa. Otetaan itse siitä paranemisestamme vastuu. Ja niin kuuluu joka ikisen myöskin ottaa. Omasta paranemisestaan se vastuu. Vaikka muut olisi satuttanut, niin se toipuminen on omalla vastuulla. Katsotaan tähän vähän selventäviä tarotista.
toi radikaali hyväksyntä, se on niin voimallinen kortti. Se, että kun se maito on jo kaatunut, niin miksi itkeä sitä? Kun me voidaan keskittyä siihen, että miten ne jäljet korjataan. Että asiat menee eteenpäin ja helpottuu paljon nopeammin silloin, kun me ei olla jumissa jossain omissa ajatuskuvioissamme jostain, miten jonkun asian olisi pitänyt mennä. Siellä on devil-energiaa myös menneisyydessä, eli karmallista energiaa. Ja se meidän oman totuuden kommunikointi on tuonut meille menestyksen, sisäisen menestyksen. Se vie meitä eteenpäin ja se on vienyt meitä eteenpäin. Ja siihen on varmasti tarvittu siihen paranemistyöhön myös sitä kommunikaatiota. Täällä on tosi voimakkaasti Merkurius-energiaa nyt pöydässä. Että joskus meidän vaan on hyvä reflektoida niitä asioita muiden kanssa. Katsotaan, mitä täältä nyt oikeasti tuli, kun hyppäs niin paljon. Hyppäs niin paljon pöytään. Okei. Joo, että hyväksytään. Nyt kun puhun hyväksynnästä, niin en puhu siitä henkisestä ohittamisesta. Eli ne kivut täytyy käsitellä, mutta me voidaan siitä huolimatta hyväksyä ne kipua tuottavat asiat. Täällä on jonkinlainen rikos tapahtunut ja sen ei tarvitse olla rikos lain silmissä. Se on rikos sua kohtaan. Tai jopa rikos niin, että sä olet itse tuottanut itsellesi harmia. On traumabonding, perfektionismi, himo ja mies. Nämä on nyt lähimenneisyydessä, että nyt kun puhutaan, että tämä on rakkaustulkinta, niin täällä on nyt niitä asioita, mistä on jo päästy. Eli siellä on ollut sitä karmallista energiaa, selvittämättömiä juttuja, selvittämättömiä oppiläksyjä, nyt jo opittuja oppiläksyjä. Valinnan paikka. Jatkaako samaan malliin vai muutetaanko jotakin? Devilin selventää Lanttien ritari. Se on ollut hyvin hidasta se paraneminen, mutta se tuottaa tulosta. Tai on tuottanut tulosta, mutta se ei ole ollut mikään ihan niin kuin sormia napsauttamalla prosessi. Niin kuin varmasti me kaikki tiedetään, että eihän se ole näin. Siellä ollaan oltu tässä asiassa kovasti jumissa sen oman mielen kanssa. Vain ja ainoastaan oman mielen kanssa. Nämä on kaikki sellaisia kahleita, mitkä itse voi rikkoa
päästää itsensä vapaaksi. Ne ei ole kenenkään toisen. Mutta kiinni pitäminen on loppunut. Lanttien 4 nurinpäin. Nyt se on purettu pois. Aivan mahtavaa. Aivan mahtavaa. Tämä menee linjassa kollektiivienergioiden kanssa tällä hetkellä. Ja se, kuka sinä olet, kenelle tämä tulkinta on tarkoitettu, niin sä löydät tämän kyllä. Ja tämä resonoi sulle. Mutta hei, tämä menneisyys on ohitettu. Se on käsitelty. Ne tunteet on käsitelty. Aivan mahtavaa. Mennään nykyhetkeen. Täällä on tää sielun kumppanikortti. Yin Yang, tasapaino, maskuliini, feminiini. Luota mysteeriin. Me emme koskaan tiedä mitä tulee ja se on parasta niin. Ja syvä kiitollisuus. Kiitollisuus juuri nyt, tässä hetkessä, auttaa meitä eteenpäin. Kiitollisuus kaikesta siitä draamasta ja siitä, mitä menneisyydessä on ollut ja mitä se on meille opettanut. Maalioiden ritari, juhlat, hääkortti itse asiassa. Voi olla myös uusi koti. Maalioiden ritari tuo sieltä rakkauden viestiä. Onks nää nyt? Joo. Rakkauden viestiä. Ja muuntuu Maalioiden kuninkaaksi. Se ympyrä sulkeutuu. Ja sieltä tulee sielun kumppani. Maalioiden kuningas. Se Maalioiden ritari se on käynyt sen koko syklin läpi. Sen matkan sieltä narrista lähtien. Kaikki ne elämänopit. Ja Maalioiden kuningas. Ai että. Mitäs tää sauvojen 4? Mitäs? Joo. Siellä on lisää sielun kumppaneita. Semmonen pyyteetön rakkaus, aito rakkaus, elämänmittainen rakkaus, elämänmittainen matka yhdessä ja täyttymys, lanttien 10. Tähän väliin muistan esitellä nämä pakat, mitä käytän. Energy Oracle Cards, Sandra Ann Taylor. Mitä muuta? Colette Baron Reidin Spirit Animal Oracle. Ja sitten vielä Colette Baron Reidin Goddess Power Oracle. Ja tarot-pakkana mulla on nyt tässä Light Seers tarot. Semmonen tähän väliin tiedoksi. Tiedoksi kaikille. Eli tasapaino feminiinin ja maskuliinin välillä.
kun oot rakentanut sun sisälle tasapainon feminiinin ja maskuliinin välille, niin silloin sä voit kohdata toisen sellaisen ihmisen, joka on myös tehnyt niin. Ja hoida sitä tasapainoa. Täällä tuli pidä sinun puolesi puhtaana. Ja se universumi hoitaa kyllä, niin luotetaan siihen mystiseen voimaan, että se järjestelee ne asiat juuri oikealla tavalla. Mitä syvemmät juuret, sitä korkeammat oksat. Mitä syvemmälle sä oot tänne juurtunut, itsesi juurruttanut, niin sitä korkeammalle sä pääset. Ja syvä kiitollisuus, unet kautta kuvitelmat. Haaveile. Oo kiitollinen. Keskity, kiinnitä huomioon sun uniin tällä hetkellä. Näin pyydetään sanomaan. Mutta nyt tässä hetkessä niin sieltä tulee sielunkumppani. Juuri nyt. Pidä sillä kiitollisuudella sun värähtely korkealla. Silloin kun sä oot kiitollinen, niin pimeys ei pääse kiinnittymään suhun. Pelko ei pääse kiinnittymään suhun. Mutta eipä tässä hetkessä nyt mitään pelottavaa olekaan. Wow. Lähitulevaisuus. Wow. Te tuutte tekemään yhdessä. Siis te saatatte olla molemmat parantajia. Te tuutte tekemään yhdessä töitä. Te osaatte käyttää ne teidän varjot, teidän voimavaroiksi, teidän resursseiksi ja tekemään niillä rahaa, tekemään niillä kokonaisen omaisuuden. Healer of the Ages. Alkemisti. Ei ollut Healer of the Ages. Tämä on Magician and the Mirror. Tämä on se alkemisti. Tuli ja vesi. Nothing is wasted. Eli tässä on ne asiat, jotka on NS-kuonaa tai kuormaa, mutta ne ei ole meille sitä enää. Me voidaan käyttää se nyt maailman hyväksi, se meidän kuormamme, koska me ollaan se alkemisoitu. Ja sieltä tulee Fortune, Lakshmi. Aivan käsittämätön. Tää on aivan käsittämätön energia. Mun kädet on aivan tulikuumat, kun mä pitelen näitä kortteja tässä. Täällä on Lanttien kuningas. Ja sitten täällä on Five of Pentacles, eli siis Lanttien vitonen, missä on jääty lämmön ulkopuolelle. Lisäselvitetään. Mä hukkasin ton täällä. Vuorinpäin. Joo. Eli se taistelu siitä lämmön ulkopuolelle jäämisestä tai ulkopuoliseksi jäämisestä tai hylätyksi tulemisesta, niin se taistelu siitä on loppu. Se on käyty. Täällä on voitokas kortti, kotiin paluu. Siis voi olla, että näiden vaikeuksien kautta teistä tulee oikeasti siis ihan joko henkimaailman julkkiksia
Tai sitten ihan oikeasti julkkiksia. Ihan siis sellaisia, jotka julkisesti jakaa sitä omaa tarinaansa ja omaa polkuaan auttaakseen muita. Selvennetään toi Lanttien kuningas, joka on siis äärimmäistä runsautta, jalat maassa, maadottunut, ei huolen häivää noista raha-asioista, resurssit on ihan kaikenmoiset. Ja tosiaan semmonen, täällä on King of Wands, eli siis sauvojen kuningas nurinpäin. Se energia on poissa. Täällä on hallitsija. Elikkä semmonen niin kuin tästä kortista. Toki tää on siis, tää on tarotpakan maadottuneen kuningas ja tää on kaikkien luontion piirteiden mestari kuninkaista. Niin tästä, hänestä, on poistettu semmoinen toksinen, seksinhimoinen koppavuus, energia, eli tämä. Ja hän on jalat maassa. Hän on kaikki kuninkaat yhdessä. Hänellä on kaikki luonteenpiirteet hallinnassa. Terveellä tavalla. Mulla on semmoinen olo, että sä olet nainen. Nyt tietysti tarot ei tunne sukupuolta, mutta täällä on kovasti nyt näitä maskuliineja. Et kun on maljojen ritari ja kuningas, lanttien kuningas, sauvojen kuningas, hallitsija. Niin. Mulla on semmonen olo, että sä olet pyhä feminiini, joka on sitä pyhää maskuliiniaan odottanut. Ja se, mitä te tuutte tekemään yhdessä, niin mä en jaksa nyt, siis mun täytyy sanoa, että mä en halua kauheasti enää puhua tästä traumabondingista ja nyt näistä karmallisista kumppaneista ja toksisista kumppaneista ja mitä näitä nyt on. Mutta teitä pariskuntana tullaan seuraamaan. Ja myös ne ihmiset, jotka te olette taaksenne jättäneet, niin tulee seuraamaan teitä. Siis mediassa tai sosiaalisessa mediassa tai muuten teidän saavutuksia. Ja he hoitakoon oman puolensa. Sä olet hoitanut sun puolesi puhtaaksi. Samaten on tämä maskuliini, joka täältä tulee sun luoksesi. Hän on myös hoitanut puolensa puhtaaksi. Mutta teidän ex-kumppanit saattaa myös olla hoitaneet itsensä tai sitten niin, että eivät ole, että on jäänyt niille teloilleen ja menee sitä samaa rallia muiden kanssa. Mutta täällä joku katselee, joku ajattelee. Ja se voi olla, että tosiaan puhutaan menneistä kytköksistä, menneistä ihan yhteistyökumppaneista, ihmisistä, ketä te olette tuntenut. Mutta samaan aikaan te tuotte ihmisille sitä,
ajateltavaa. Te tuotte ihmisille ajatustyötä. Te saatte heidät katsomaan peiliin. Te toimitte peilinä myös, mutta saatte heidät katsomaan itseään peiliin. Sitä kautta he uskaltavat katsoa itseään peiliin, koska ne näkee teidät. Ja jos mä katon peiliin nyt, niin siinä on mahdollisuus, että mäkin pääsen tonne, missä noi on. Ja noi voi hyvin ja ne on onnellisia. Mäkin haluan olla. Jos mä uskallan ihan vähän kurkata sinne peiliin. Ja jos mäkin voisin alkaa kehittyä. Niin te tuotte toivoa maailmalle. Ja jos te tuotte toivoa yhdelle ihmiselle, toivoa, työkaluja ja mitä hyvänsä, niin hän jakaa niitä eteenpäin myös. Eli se on ripple effect, eli se on niin kuin ketjureaktio, joka vaan laajenee ja laajenee ja laajenee. Teitä tullaan katsomaan ylöspäin hyvällä tavalla. Ei toksisella tavalla, koska kukaan ei ole ylempänä tai alempana kuin toinen. Me ollaan kaikki samalla viivalla, me ollaan kaikki ihmisiä. Ja meillä on myös kaikki työkalut annettu, että me voidaan henkisesti kehittyä. Ihan jokainen. Ja se on jokaisen omalla vastuulla. Muistetaan se. Mutta tässä ei näy sitä, että te menette mihinkään opettajamoodiin, vaan nimenomaan pelkästään sillä teidän olemisella te jaatte ihmisille sitä toivoa ja hyvää oloa ja uskoa. Uskoo siihen rakkauteen. Uskoo siihen, että mäkin pystyn. Ja teillä on tulossa täällä aivan siis, tässä puhutaan niin kuin omaisuudesta. Tässä ei puhuta, että tulee jonkin verran rahaa tästä työstä, vaan tässä puhutaan ihan oikeasti semmoisesta, mitä te jätätte taaksenne. Sen jälkeen, kun te täältä poistutte, niin se elää. Te tuutte yhdessä luomaan jotakin sellaista, mitä täällä ei vielä ole. Tämä on tosi valtavan suuri juttu. Valtavan suuri juttu. Ja kun katsoo, mistä te olette tullut, minkälaisista lähtökohdista. Mutta niinhän se on, että ihmiset, joilla on suuri tehtävä täällä, joilla on parantamisen kyky, joilla on mitä kaikkia lahjoja, niin ne on yleensä monesti elänyt kaikkein rankimmat elämät. Niillä saattaa olla kaikkein rankin menneisyys. Koska he on joutunut hoitamaan itsensä sieltä hellholeista pois. He on joutunut selviämään sieltä. Niin he on kehittänyt kykyjä. Meillä on kaikilla mahdollisuus yhteyteen. Meillä on kaikilla saatavilla kaikki tieto. Kaikki ymmärrys, kaikki työkalut. Mutta se, joka sen valitsee nähdä ja toteaa, että tämä on se, mitä mun täytyy tehdä. Että mä en suostu kuolemaan pois, vaan mä taistelen henkeni puolesta. Ja mä pysyn täällä. Ja mä jätän sellaisen perinnön mun lapsilleni, että ne voi jatkaa siitä, mihin mä oon jäänyt. Wow. Siis kiitos todella paljon. Mä oon äärimmäisen kiitollinen siitä, että mä oon saanut tuoda tämän viestin. Kenelle ikinä tää kuuluu. Mun kollektiiville. Teille siellä. Teitä on tosi paljon jo. Mä oon siitä äärimmäisen kiitollinen. Mutta kiitos, että mä oon saanut toimittaa tämän viestin just sulle. Mä pyydän, että sä tykkäät tästä videosta, jos tykkäät tästä. Pyydän, että jos et ole vielä tilannut tätä mun kanavaa,
niin että tilaat sen. Ja kiitos kaikille, jotka olette tilannut multa henkilökohtaisen tulkinnan. Niitä on saatavilla tällä hetkellä. Tapaamisiin ensi kertaa.